Sitten olisi kuulee aika sellainen keskiraskaan liikkuvuusohjelman. Niin vähän napakampaa settiä, puolen tunnin ajan oot nyt mun seurana täällä näin. Keppi tarttettas, eli mikä tahansa harjanvarsi, mopinvarsi käy. Ja saatat tarvita tämmöisiä vähän korokkeita, näihin käy ihan mitkä tahansa kirjat tai muut. Ekalla harjoituskerralla et välttämättä tarvitse, mutta sitten otetaan yhteen harjoitukseen vähän varsinkin mukaan sitä, että jos sulla liikkuu jo käsi hyvin, niin sitten saadaan vähän näillä pikkasen lisää haastetta. Mutta sitten lähdetään saman tien kuule rullaamaan ensimmäiseen harjoitukseen ja lähdetään tätä ylävartalosta, ranteista, kyynärpäistä liikenteeseen. Eli semmoinen vielä muistutus, että pidät liikkeet aina itselle sopivalla tasolla. Jos kiputiloja tulee, niin sit vaan aina holdi hommaa ja iisimmin, rauhallisemmin. Eli ensimmäinen liike. Me lähdetään liikenteeseen täältä ranteista. Eli suoristat kädet, kyynärpäät, takaseinää kohden ja lähdet täältä keinumaan eteenpäin. Ja nyt me halutaan hakea sinne vähän liikkuvuutta, samalla vähän myös vahvistaa niitä niveliä. Sormenpäistä voit kevyesti imeä keskustaa kohden samalla, kun teet pientä keinuvaa liikettä. Alkuun pidät nää iiseenä ja sitä mukaan, kun vähän tulee sinne lisää tukea ja tuntumaa, niin sitten vahvistat liikettä. Väliin aina kunnon ravistukset. Sitten me käännetään kädet tänne näin, eli sormet taaksepäin. Jos pystyt, niin taas suoristat sieltä kyynärpäitä ja nyt lähdet kevyesti nojailemaan täältä taakse. Pidät aina vaan muistot, varsinkin jos sulla on kiputiloja ranteissa, niin nämä pitää tehdä tosi iisisti, kevyesti. Mut se on hyvä, että sinne ranteelle kuitenkin vähän laitetaan sitä painoa, niin sieltä se vahvistuu. Ja on meille jatkossa paljon enemmän tukea antava ja toimivampi. Hyvä. Ja sitten taas kunnon ravistelua väliin. Tällaista vähän ravistelua, että näyttää vähän hassulta, mutta tuntuu tosi hyvältä. Yksi suunta, tämä näin, se on vähän ehkä pelottava laittaa aluksi niitä sinne lattiaan, mutta ehkä alkuun riittää, että vähän viet sitä painoa. Paino kuitenkin pääasiassa jaloilla ja koetat, että saatko se kyynärpäitä suoristettu. Välttämättä tämä ei kaikilta edes luonnistu, joten no hätä. Vaan tässä vähän kevyesti venytät. Jos se tuntuu liikaa painetta, niin näitä venytyksiä myös aina voi tehdä seinää vasten tai näin käsillä tehtynä. Mutta jos tämä tuntuu sopivalta, niin siitäkin voit kevyet nojailut taaksepäin ottaa. Ja jos sieltä löytyy lisää liikkuvuutta, niin kuin meikäläisiltä löytyy kohtuu paljon, niin sitten vähän varovasti voidaan mennä sinne pidemmälle vähän venyttämään ja sen jälkeen rentoutetaan ja ravistellaan vähän. Hyvä. Seuraavaksi lähdetään lapoihin liikenteeseen. Eli idea lähtee pumppaamaan lapaluita yhteen ja kauas toisistaan. Eli kädet pysyis suorana ja niin sanottu lapa pumppaa, se on tämän liikkeen nimikin, niin lähdetään sieltä öljyämään. Eli alhaalla rutistat lapaluita yhteen, sieltä nouset ylös, pusket kauas lapaluita toisistaan. Rutistat yhteen ja täältä näin pusket kauas toisistaan. Muutama kerta. Tämä on yksi meikäläisen suosikkiliikkeistä ehdottomasti jokaiseen päivään hyvin käyttöön. Hyvä. Sitten avaat kädet tänne sivulle ja tuodaan ne lattian paino edelleen täällä jaloilla. Ja tästä toinen käsi lähtee koukistumaan, toista hartiaa lähdet tuomaan lähemmäs lattiaa. Ja tämä katse kääntyy tuonne koukistuvan käden puolelle. Nyt jos tuntuu hyvältä, jatkat matkaa sinne syvemmälle. Vältät kuitenkin, että hartiat nouse sinne korvia kohden, vaan liikut tässä. Jos tuntuu hyvältä, lähdet kääntämään katsetta enemmän kohden kattoa. Ja muista nyt, hei, vaikka mä näytän tällä liikeradalla, niin sun liikerata saattaa olla vaikka tämä alkuun, niin älä hätäile, vaan sieltä kun sä öljyät rauhallisesti, niin sieltä sä saat lisää sitä liikkuvuutta myös kehitettyä. Hyvä, pienet ravistelut
pyöritykset. Ja seuraavassa liikkeessä voit ottaa ne blokit apuun, sit jos tarvitsee, mutta ensimmäisen kierroksen voit kokeilla ilman niitä. Eli viet nyt selkeästi polvet taaemmas, kädet eteenpäin. Lähdet laskettamaan rintakehää tästä alas. Eli sisähengityksellä sä haluat pyöristää täältä näin koko vartaloa ja uloshengityksellä laskettaa rintakehää alemmas. Eli sisähengitys pyöristää, uloshengitys rintakehä laskeutuu alas. Ja nyt jos se liikkuu jo tosi hyvin sinne, niin sit otat täältä vähän korokkeita käsien alle. Mä tykkään käyttää tällaisia joogatiiliä. Näissä on vähän eri korkeuksia, esimerkiksi 3 eri korkeutta. Ja nyt sama homma, sisähengitys pyöristä, lantio alle, lavat loittoneen, uloshengitys, sukellat täältä alemmas. Sisähengitys pyöristää, uloshengitys laskettaa. Teet muutaman kerran tätä vielä. Jos tulee jännitettä käsiin liikaa, niin silloin aina pidät tauon tai kevyesti jätät käsiä koukkuun. Mutta sit sä voit kokeilla siellä viimeisillä kerroilla sitä, että sä pääsetkö sukeltaa vähän alemmas, pidät siellä hetken aikaa, tunnet napakan venytyksen, sisähengitys taas pyöristää ja uloshengitys rullaa ja laskettaa. Hetken aikaa täällä. Ja sit voit rentouttaa. Se on kuule kohtuullisen napakka avaava liike, mutta me halutaan tämmöistä pumppaavaa liikettä. Me halutaan nyt kehoa semmoista dynaamista liikettä kaikilla näillä harjoitteilla. Sitten me lähdetään sen kepin avulla vähän avaamaan hartiarengasta. Elikkä perus hartiarenkaan pyöritys, mutta nyt se tehdäänkin päinmakuulla ja koetaan hallita sitä meidän keskustaa. Eli monesti mikä ongelma tässä, jos tehdään vaikka seisten, on se, että ihmiset notkauttaa sen selän, mutta pyritäänkin pitämään se selkä siellä suorana. Voit ensin muutaman kerran tehdä tässä näin, eli hallitset tässä sun selän asentoa, täältä näin rullaat hallitusti. Ja jos löytyy se kireä kohta, niin hidastat siinä. Eli kepistä aina aloitat leveämmällä otteella sieltä, niin sit voidaan, kun se kehittyy, niin lähtee kaventamaan sitä otetta. Mutta tänään tehdään nyt päin makuulta se liike. Eli voit suoristaa jalat sinne, ojentaa ne. Ja ensimmäisellä kierroksella selän asentoa ei kannata turhaan murehtia. Tunnustelet vaan liikettä rauhallisesti täältä näin. Ja sit jos sä haluat, se liikkuu jo hyvin, niin nyt me käännetään niin sanottu kuppiasento, eli häntä alle, vatsa kevyesti nousee, niin silloin se liike saadaan enempi vielä hartiarenka-alueelle, ja nyt täältä näin liuutat keppiä. Pieni jännite siellä kehossa, pakaroissa, sisäreisissä, vatsassa, ja hallitusti liuutat sieltä läpi liikkeen. Ja viimeisen kerran rauhallisesti sieltä alas. Ja sitten sä voit vähän palautella, rentoutella. Eli se tärkeä, että tässä olisi hyvä hallinta koko ajan tässä liikkeessä. Ja se, että me tunnustellaan niitä kireitä kohtia siellä kehossa. Jos semmoinen löytyy, niin siihen vähän hidastetaan sitä liikettä ja nautitaan siitä vielä vähän paremmin. Hyvä. Sitten me lähdetään tulemaan sinne lantioalueelle, eli voit istahtaa tällaisen puoliistuvaan asentoon, jalat sinne pikkasen leveämmälle, käsillä vähän tukea. Ja täältä sä lähdet tuomaan polvia toiselle puolelle. Ja tullaan tämmöiseen niin sanottuun 90-90 tai S-kirjain asentoon, eli meillä olisi 90 asteen kulma täällä, nilkka, polvi, lantio, polvi, nilkka. Ja käännetään nenä toiseen suuntaan. Sieltä voit nojata vähän taakse ja tuoda vartalon toiselle puolelle. Tämäkin on itse asiassa yksi meikäläisen suosikki liikkeitä ja harjoitteita. Mut nyt jos se tuntuu tosi vaikealta, niin tässä pari asiaa helpottamaan. Jätä täällä kevyemmin kierron, nojaat enemmän taaksepäin, niin silloin se helpottaa. Mitä suorempaa tuot selkää, sitä enemmän tämä liike tulee sua haastamaan.
Eli nyt jos se tuntuu hyvältä, niin lähdet suoristamaan selkää, pitämään sitä ylempänä. Tai jos se rullaa hyvin, niin sitten sä nostat kädet ilmaan, aktivoit keskustaa, aktivoit pakaroita, sieltä hallitusti liikut puolelta toiselle. Mutta muista, että jos tää on, mä luulen, että monelle tää voi olla semmonen harjoite, että irvistyttää siellä, niin sit pidät sen täällä lempeällä tasolla, otat tukea käsillä, teet vielä muutaman kerran omalla sopivalla tasolla. Ja hyvä, sit voit vähän ravistella. Seuraavaksi me lähdetään lisäämään tähän vähän aktiivista osuutta, eli kun me tullaan siihen asentoon, otat käsillä tukea ja lähdet vatsa edellä nojaamaan sinne säären päälle. Sieltä rullataan toiselle puolelle ja nojaat. Eli vältät sitä ajatusta, että nyt pitäisi mennä tosi syvälle ja pää edellä, vaan täältä lantioalueelta koetaan saada tilaa ja pienikin liike on jo meille tosi hyvästä. Eli rullaat. Jos haluat sinne hyvän haasteen, ensiksi nojaat säären päälle, siitä lähdet kohde nilkkaa ja kiristää huomattavasti lisää. Eli aika vaikea suunta sinällään, mutta hyvä työstää sitä kohtaa myös. Kerran vielä molemmat puolet sieltä säären päälle, sieltä nilkan päälle. Pidä tällaisena rullaavana sen liikkeen. Sieltä käsillä tukea ja sit voidaan vähän rentouttaa. Ja nyt jos se tuntuu rullaavaa hyvin, niin seuraavalla kierroksella me jätetään se käsien tuki pois ja vähän vaihdetaan sarjaa. Eli tuot ensin sinne sivulle, mutta hei muista, sulla on aina mahdollisuus pitää ne käsien tuen. Mutta jos haluat vähän jännitettä tänne käsiin, siellä pusket alas, palaat eteen ja lähdet kävelemään tänne vartalon taakse. Kävelet käsillä ja koetat siellä laskettaa kasvoja lähemmäs lattia. Kierto, käsiin jännite, alas, hallitusti ylös. Kävelet selän taakse. Koetat kurkata sieltä omaa kantapäätä ja palaat keskelle. Ja mä sanoin koeta kurkata, sitä ei kovin moni varmasti pysty tekemään. Jatka samaa sarjaa. Tänne näin, ja mä tiedän, nää tuntuu napakoilta, varmasti lämmittää sitä kehoa, mutta sehän on todellisesti harjoitusten tarkoituskin. Että me saadaan nyt semmonen uudenlainen taso meidän harjoitteluun tuotua. Ja aktiivista, dynaamista liikkuvuusharjoittelua. Ai että tekee hyvä. Ja sieltä voit hetkeksi aikaa rentouttaa. Aivan loistava harjoite hei ottamaan haltuun tuolla liikkuvuutta. Nyt seuraavaksi haluat vähän aktivoida lonkankoukistajia. Ja tää on tämmönen ärsyttävä pieni harjoite. Saatte keskustaa sieltä myöskin vähän harjoitetta. Mutta pyrkimyksenä nyt pidät suoraan selän, kädet sormenpäät tähän lattiaan, ojennat nilkat polvet, lähdet nostamaan toista jalkaa hetkeksi aikaa ja siellä lasketat ylös. Vaet toisen jalan, nostat ilmaan sieltä keskustan tuella. Ja ideana itse asiassa herättää hyvin lonkankoukistajia täällä, vahvistaa niitä. Saattaa tuntua etureisissä, että rupeaa helposti kramppaamaan. Jos olet siellä vielä pientä haastetta, niin otatkin valmiiksi venytyksen tänne, pienen eteen nojauksen. Sieltä nostat, huomaat, että onkin paljon vaikeampi nostaa jo ilmaan. Sieltä kerran molemmat jalat. Ja sitten rentoutat. Hyvä, hei. Tästä me jatketaan matkaa. Nyt voidaan nousta ylös täältä ja lähdetään jatkamaan tehokkailla jalkaharjoitteilla. Sitten lähdetään tekemään sellaista sivukyykkysarjaa. Eli otat jalat selkeästi leveämmälle, suuntaat jalkaterät noin 45 asteen kulmiin. Ja tästä lähdet
koukistamaan toista polvea. Ja nyt se tarkkana, aina kun me kyykätään, niin se polvi, jos oikein tarkkoja ollaan, niin aina sitä polvilumpion keskeltä kakkosvarpaan päälle. Mutta nyt vaan keinuttelet sieltä vähän puolelta toiselle, pidät lantiolinjan suorassa, eli vältät kiertoja sieltä, vähän tunnustelet sitä liikettä. Eli nyt me halutaan lähteä pumppaamaan. Jos tämä tuntuu hyvältä, jatkat matkaa niin, että lähdet laskettamaan käsiä, jos saat sormenpäät sinne lattiaan. Se riittää, että saat vähän tukea, lantio saa pysyä siellä ylempänä. Kenties kämmenet, pikkasen lantio laskeutuu ja vaan rullaat hetken ajan tällaista liikettä. Ja väliin otat rentouttavat, palauttavat ravistukset. Eli nyt me halutaan, seinä tulee vähän ehkä hiki ja kuuma ja tuntuu vähän lihaskuntoharjoittelulta myös, mutta tämä on semmoista liikkeen kautta liikkuvuutta, voimaa, tukea, hallintaa samalla. Hyvä, sitten voit lähteä menemään syvemmälle, jos tuntuu hyvältä, tai sitten pysyt toisen kierroksen samalla tasolla. Jos tuntuu hyvältä, näet laskettamaan selkeästi alemmas. Käsillä edelleen tukea. Ja mitä me halutaan välttää? Lantion kiertoa, koska silloin meidän polvi lähtee aina kiertämään väärään suuntaan. Eli täältä liuut. Huomioithan, kantapäät säilyy siellä koko ajan. Lattiassa se polvilinja säilyy. Jos tuntuu, että se tipahtaa, niin ohjaatkin kädellä sitä apuna sieltä. Ja sitten sieltä välissä ylös ja rentoutat. Kyllä rupeaa pumppaamaan. Hyvä. Kolmas kierros. Jatkat sitä matkaa. Tuntuu, että keho antaa tilaa. Laskeudut sieltä edelleen alemmas. Tuntuu siltä, että kädet vois pysyä ylhäällä. Nyt on aika raskasta liike, niin pidät siellä. Eli täällä nää nojaat eteen. Ja raskaimmalla tasolla voit nostaa vartaloa suoraksi ja pitää siellä liikkeen hallinnassa. Ai. Kylläpä tekee hyvää. Hyvin aukaisee koko sitä seutua. Seuraavaksi me lähdetään kiertämään sieltä vähän kasakkakyykkyyn, eli muuten samalla tavalla sivukyykky, mutta nyt me nostetaan varpaita kohden kattoa toista jalasta, kantapäälle siirretään painoa. Ja oma syvyys. Se voi olla vaikka aluksi tässä. Kantapää nousee. Polvi säilyy linjassa täällä näin. Sitten tuntuu hyvältä. Alemmas. Tuntuu hyvältä. Alemmas. Kädet tukee. Mutta ensimmäinen kierros tässä aina. Kädet tukee. Nyt koetat lisätä kiertoa. Voit viedä sitä reisiluuta, kääntää, auki, kiertää. Hieroa mukavasti sieltä takareittä. Ja sitten rentoutetaan välissä. Seuraavalla tasolla, jos haluat siis ottaa sen vastaan, rupeaa tuntuu liian raskaalta, sitten vaan kevennät, rentoutat, pidät ylempänä, niin lähdetään laskettamaan vielä syvemmälle. Eli sulla on nyt mahdollisuus ottaa ne kädet myös täältä ilmaan. Eli liikut siellä, avaat, kierrät, avaat, kierrät. Täältä näin, hyvä hallinta. Voit toisella kädellä puskea hieman tätä polvea. Täältä näin, hallinnalla. Ja muistat, että okei, syvyys voi olla myös tämän. Tai sitten jos sä haluat haastetta, niin sitten koetat löytää. Pääsisitkö sä hallinnalla istumaan ja kenties sieltä myöskin ylös. Oho, siinä taisi tulla melkoinen haaste. Mutta toi ehkä vaan kokeiluun, jos oot tosi tosi pitkällä jo harjoittelussa. Muuten unohda se. Ehkä joskus myöhemmin otetaan se matkaan. Mutta nyt rentoutat, ravistelet hetken. Sitten me halutaan luoda nilkalle hyvää painetta, hyvää liikkuvuutta. Elikkä astu toinen jalka eteen.
takajalka päkiälle. Laskeudut. Kämmenet tulee tuohon etureidelle. Ja siitä lähdet pumppaamaan selkeästi polvea eteenpäin. Eli paino vahvasti sillä etumaisella jalalla. Kantapää pysyy lattiassa, jolloin me saadaan hyvää pumppaavaa liikettä sinne nilkalle pidettyä siellä painetta. Ja ikään kuin ideanahan on kertoa nyt keholle, että hei, tonne mä haluan tilaa liikkuvuutta. Seuraavalla kerralla muutama kerta pidät siellä viitisen sekuntia, rentoutat, pusket, pidät, rentoutat ja sitten vielä kerran. Ja sieltä rentoutat. Eli jos sä haluat johonkin kohtaan sun kehon liikkuvuutta, kerro keholle, et sä haluat sinne sitä liikkuvuutta. Ja näillä metodeillahan me sitä kerrotaan, eli luodaan sinne sopivaa painetta. Toinen puoli. Kämmenet tänne. Paino etumaisella jalalla, takimmainen jalka ihan kevyenä. Ja lähdet sieltä puskemaan. Sopivalla omalla tasolla, muistetaan, se voi olla vaikka tämä se taso, kunhan sinne vähän luodaan liikkuvuutta. Sitten kun pääset pidemmälle, niin sit annat vaan mennä, pusket sitä kantapäätä kohden lattiaa. Lisäät sitä liikelaajuutta. Ja sit kolme kappaletta pitoja. 5, 4, 3, 2, 1. Rentouta. Toinen kerta. Rentouta. Hyvä. Ja kuten huomaa, niin lämminhän tässä meinaa tulla. Mutta se on nyt se ideakin. Yhdistetään pikkasen siinä muutama liike pikkaseksi sarjaksi. Siitä sivukyykystä lähdetään liikenteeseen. Eli sivukyykky alas. Rulla toiselle puolelle kasakkakyykky. Sieltä pitkälle. Pumppaat vähän lantiota. Ja nyt irrotat sun etumaisen jalanpuoleisen käden. Ja kierrä täältä isosti. Toinen puoli. Sivukyykky. Sieltä rullaat. Kasakkakyykky. Sieltä rullaat pitkälle. Pumppaat vähän lantiota alas. Ja kumpi käsi nousi ylös? Etumaisen jalanpuoleinen käsi. Ja kierrät sieltä. Eli sivukyykky. Kasakkakyykky. Sieltä pitkälle etureiden venytykseen tänne näin eteen. Kierto. Pusket lattiassa olevilla kädellä vahvasti. Ja viimeinen kerta vielä, toinen puoli. Sivukyykky. Kasakka. Ja tänne pitkälle pumppaat. Ja kierrät. Ja sieltä vähän ravistelet. Hyvä. Seuraava liikkeeseen sä tarvitset sen kepin mukaan. Eli napataan siinä. Yhdistetään vähän nyt sinne takaketjulle, takareisille ja myös tänne hartialle vähän liikkuvuutta. Ja koitetaan avata täältä samalla. Eli keppi selän taakse, rystyset eteenpäin. Ensin sä nostat kepin ilmaan. Pidät hetken aikaa. Mä tiedän, että se saattaa olla vaikea nostaa tonnekin, eli aluksi täällä näin, mutta sitten koetat puskea sitä korkeammalle. Nyt sä lähdet pyöristämään. Pidät jalat suorana. Koetat rentouttaa itseäsi, päästää sitä keppiä valumaan kenties vähän pidemmälle. Palaat tänne. Pidät siellä hetken. Ja rentoutat. Jos rupeaa huippaa, niin hei, sitten ei kannata nojalla eteen. Sitten vaan teet tätä harjoitetta. Keppi ylös. Jalat suorana. Rullaat, pyöristät. Koetat mennä mahdollisimman syvälle. Annat kepin valua hetken aikaa. Palaa taakse. Pidät siellä ja rentoat. Tehdään kolme kertaa vielä tämä. Ylös. Rullaa. Tänne aktiiviseen pitoon. Ja sieltä alas.
pito, rullaus, kun menet tänne alas, koet vapauttaa vähän lapaluita. Tänne. Ja muistakaa hei omalle tasolle. Ei tarvitse kenenkään saada päätä polviin siellä vielä. Joku päivä kaikki menee tänne. Pidät pikkasen pidempään. Rullaat. Ja vapautat. Ai että. Kylläpä tekee hyvää. Päivän viimeinen liike hei. Siihen tarvitset jonkun korokkeen, esimerkiksi sohvan reunaan oikein hyvä tai ruokapöytä periaatteessa myös, ehkä sitten seinääkin vasten, mutta nappaa joku sopiva koroke sinne matkaan. Esimerkiksi mä käytän tällaista boksia. Ja sen idea on antaa tuki meidän kyynärpäille. Eli mä otan keppi ikään kuin tämmöiseen hauiskääntöotteeseen. Ja viedään kyynärpäät siihen korokkeelle. Asetetaan polvilla lattialle. Kyynärpäät korokkeella, viedään keppi tänne niskaan. Ja idea on lähteä valumaan tänne alle, josta pyöristää selkää. Sen jälkeen sukelletaan alle ja pyöristetään selkää. Ja tärkeä tässä on se, että sun otekepistä on hartia, kyynärpää, ranne samalla kohdalla. Ja sit otetaan hengitys mukaan. Vähän jännität hauiksia, viet kepin niskaan, pidät siellä sisään, hengitys ylös. Ulos hengitys, sukella. Sisään hengitys ylös. Ulos hengitys, sukella. Sisään, ulos, kaksi kertaa vielä. Nyt kunnolla pyöreäksi selkää, ulos hengityksellä kunnolla sukellat sinne. Kerran vielä. Ja sieltä voit rentouttaa. Ai että, hikihän tässä tulee. Toivottavasti sullekin tuli. Toivottavasti nautit tästä harjoituksesta. Otat käyttöön 2 tai 3 kertaa tämän viikon aikana tehdä tämän. Niin kyllä. Sieltä tehdään taas askelia eteenpäin. Kehitetään sitä liikkuvuutta, toiminnallista liikkuvuutta ja sitä hallintaa ja tukea. Ei kun vaan treenaamaan.